Moi, mä oon Veera ja mä tulin Aseman lapsiin silloin kun tää starttasi, eli silloin ihan alussa Iisan kanssa. Hei, olen Iisa! Sattu sopivaan saumaan nähtiin Elmon tekemä mahtava ilmoitus Aseman koulun seinällä, just kun olin lopettanut ton teatterikuopan näytelmän käymisen. Moro, mä oon Tuuli ja mä oon ollut täällä nyt ehkä 2,5 tai 3 vuotta. Ja mä tulin tänne, mitä mä tulin tänne? Mut vaan jotenkin niinku vedettiin tänne. Mut en mä oo täältä mihinkään lähes. No, mä oon Tiia ja mä tulin tänne alun perin siksi, koska Tuuli oli täällä ja mä jakson Anea ottaa yksin kotiin. Sitten mä hiipparoin joskus mukaan Tuuli käynyt siinä puolelta täällä silloin. Mä tulin ja ollut siitä asti täällä, en ihan enää pois millään. Ja en mä muualla ollut näytellyt ennen sitä. Niin, en ollut. Mitä luulet? Elikkä mä oon Leena ja mä lähdin näyttikseen niinku ehkä vuoden jälkeen kun se alkoi, 2009. Oon aina ollut miettinyt, että olisi tosi siisti näytellä tai harrastaa sitä, että olisi ollut tosi jännä ja lähdin mukaan siitä, että Iisalta kuuli siitä ja se veti mukaan. Ja sitten tuli tosi hyvä harrastus ja rakastan tosi paljon tää porukkaa. Ei voi! Eli mä oon Paula ja mä oon ollut Aseman lapsissa nyt vuoden, vähän reilu. Ja sitä ennen on näytellyt 3 vuotta. Ja nyt viime vuonna olin 2 näytelmäryhmässä samaan aikaan. Eikä sitten muuta. Mitä oot tykännyt olla täällä? Kiva on ja hyvä ryhmä. Nyt vois kaikki ottaa semmosen